Hettapallas vaellusreitti. Kesä 2026. No, tuossa keväällä mietin, että miten hän tämän reitin pääsisi maastopyörällä. Kesä tuli ja päätinpä sitten, että mitä siinä miettimään, lähdenpä kokeilemaan. Tässä on lopputulos niille, jotka miettii ihan samaa. Menossa ollaan. Enjoy! Ensimmäiset 2 kilsaa tultu. Aika juurakkoa välillä. Joutuu välillä taluttaa. Ja välillä onneksi pääsee ihan niin kuin speedattuukin. Hyvää tietä, mutta tää on kuulemma 3-5 kilsaa kai joku tää ylämäki osuus täällä lähtökieppeillä. Finally pois tosta rämeiköstä. Se oli kyllä semmoista pyörän tunkkaamista. Apua, nyt näkyy tunturit. Hienoa ja näin hieno tie tässä. Mikäs tässä nyt on mennessä? Aikamoinen alku. Siis apua. Tonne, tuolta. Tonne. Pops. Positiivista on, että noitten kaikkien blup jälkeen tulee joko vähän tasasta tai alamäkeä. Yes. Vielä on hauskaa. Puhki on kyllä, täytyy sanoa. Ai, miten ihana saa istua. Oh my gosh. Halo, saaks työntää apua? Hei, anyone? Kuka haluat tulla auttaa? Looks like. Ei kukaan. Okei. Kanssa sit pakko ite mennä. Ei muuta kuin menoksi, sanoo Anni Lenoksi. Kai se pitää nostaa pyörää. Käy se näinkin. Ei no jokkaan hei mitään opastekita. No joo, you may choose. Minne haluat laittaa pienen hautakolosi? Tää on oikeasti hyvä. Ei oo huolta tyttysistä. Mä en tuu tänne enää ikinä. Okei. Mä jatkan matkaa. Tonne. Jos ton kukkulan jälkeen ei ala tasainen, niin mä sanon, että voihan nenä. No niin, hyvin taas pääsee. Tai ainakin pääsee. Etetään hyvin pois. Oops, sorry. Tossa on hyvä alamäki. No niin, nyt saa olla. Ops. Anteeksi. Kauheita sanoja tulee. No nyt uudelleen. Ihanaa laiskottelua. Tää on mielenkiintoinen. Tällaista tää matkailu on. Ei paljon ajamaan ole päässä, mutta sitten kun pääsee, niin on ihanan nautinnollista. Vaan istua ja levätä. 10 kello. Aika kiva valo saa vielä. Siellä on erittäin mielenkiintoinen. 20 kilsaa mennyt. 11 yöllä kello. Ensimmäinen yö. Näitä mä en suostu ajaa. No, itse asiassa ainut yö, jonka yövyin. Pahakuru. Se oli tosi kiva, se oli tosi kaunis, ihanissa tunturimaastoissa. Siinä latasin puhelinta ja söin ja päätinpähän siihen jäädä myös nukkumaan isolle laverille. Suosittelen. Eikö tämä pitää olla tunturimaastoa? Vähän kuin mettää perään. Jos joku sanoo, että metsä on ihanaa, niin metsä ei ole ihanaa. Mitäs ihanaa tässä on röntätessä tätä mettää täältä? Hei, 20 kilsaa enää jäljellä. Then I'm done. You must be kidding me. Mun tuomio ei ole pyöräreitti. Polkujuoksu ehkä voisi olla toimia täällä. Oh my god, tää kantaa taas. Ai, nyt tuli korkea kynnys. Päästiin siitäkin yli. Pakko jaksaa. Tonne ylös oikeasti, mun pitäisi jaksaa. Apua, mä kuolen. Aika upeeta. Tuolta jostain mä oon tullut. Tuolta. Jostain tuolta. Nää on hyviä. Tällaisia nameja partiaitasta. Meillä jaksaa. Vesi on loppu. Ihan tyhjät pullot. Pitäisi jostain saada vettä.
Jos mä juoksen pikkulenkki tonne ja haen vettä ja juoksen takas, onhan mulla juoksukengät jalassa. Meni vähän likaiseksi. Huhhuh. Onpa reissu. Mut hei hyvä. Ei sada. En oo litimärkä. Jotain hyvää sentäs. Ja nämä maisemat on ihan crazyt. Hän rysähti. Ei jaksa enää kuulemma. Oikeesti. Mä oon piikkilankoikin vielä. Onneksi mulla on kypärä. Ahaa. Tää on tämmönen jippo. Mihkä se jäi? Poliin jäi tonne. Oikeesti. Miten ne tällaisia aitoja laittelee? Käy se näinkin. Tää onkin mun tällä puolella. Pallas 8 kilsaa. Uhuhuhu. Se kyllä menee vielä. Kova on. Pyörällä. No ehkä se helpottaa. Olis mä sanonut näin koko matka, että ehkä se helpottaa. No, ei nää 8. Olkoon kova tai ei kova tai helppo tai whatever. Kello on kumminkin vasta niin kuin 5:30. Toisaalta on hyvä, kun vähän viilenee. Että tällainen pyöräreitti. No comments, no comments. Hauskaa. Nyt on tosi mielenkiintoista. Apua. Jassaa, en tiedä. Voi että, kun upeata. Siis täällä tuntureilla tosiaan huomaa, kun pikkiriikkinen se ihminen oikeasti on. Yksin täällä. Upeissa maisemissa. Vau, näitten takia tänne tultiin. Vaikka 40 kilsaa pyörää varmaan onkin tässä työntänyt. Siis apua. Kunnon tie. Almost done. Pallas 4. Mun kello sanoo 3. 51 hetta. Sieltä mä tulin. Nyt taas naurattaa. En lähde ikinä enää fillarilla, ainakaan tätä, vaikka olikin ihana padi. Ihan järkyttävä. I'm in heaven. Totally. Oh my gosh. Mikäs tässä? Posotellessa mukavasti alas. Hetta Pallas, hetta. 55. And I'm done. Olihan reissu. Okei, loppuun niille, jotka miettii samaa. Hetta Pallas vaellusreitti. Maastopyörällä vai vaeltaen? Oma päätelmäni. Vaeltaen. Toki polkujuoksukengät olisi ihan makeet ottaa kyllä messiin, jos ei jaksa ihan pelkkää perusvaeltamista. Mutta polkupyörää en toista kertaa ota, vaikka hauskaahan se vaan oli, ei yhtään harmita, että se pyörän otin. Mutta täytyy myötä taikamoista raahaamista, kantamista, roudaamista, työntämistä ja vaikka mitä menoa sen pyörän kanssa oli. Toivottavasti nautit videosta. Oi, mitä söpöjä. Kiitos katsomisesta. Ihanaa kesän jatkoa.